yks eko. Puhetaan, että menee ostaa. Sano. Otetaan yks eko. Eko. Nostaa vikaa sit. Minkä mä menen ainakin joo. Mennään uukesta. Miten sä ammuu? Ammui kiva. Mä sanoin sitten kun meet. Okei. Ai mä en ottanu armoria. Oi vittu. Mä ihmettelin, et mulla jää niin paljon rahaa. Sä et tule No mua ärsytti se. Mä en ostanu ees armoria. Mä unohdin ostaa armoriin. Mä perkki pelleille. Varmasti on tullut vaan. Jep. Hikisee sekin. Ei mennä kai shortti. Siitä kun niitä hikisee. Se tulee apareista. Tolaa vikkaa. Tolaa vikkaa. Ei vintuu, ampu mua. Ei. Mennäänkö? Ois aika mennä. Ihan sama meille. Älä nyt sinne molokkukeppi. Mitä? Lepu hämälä. Älä nyt tänne tule vitun. Minä tulen tänne. Please. Tää haku tulee tielle. Joo, GG. Ei ole GG. Ei tää nyt mitään GG. Mene Aku, liiku, ne tulee vastaan meit. Mene! Liiku, eikö sä osaa liikkuu? Mitä sä meet pommin kanssa? Mitä sä meet pommin kanssa sinne shortkiin? Miks meidän piti mennä muutenkin B:lle ja sit se sooloille vielä tuo? Saada. Miksi te menet hakeen niitä? No mä yritin ihan. Sulla on pommi. Halusi edes tulla. En mä tästä ilmasti, ei hauskaa. Ilmanen Kui korkealta? No mä näen just sinne midi. No kato midi. Joo mä katon midi. Juu. Ne jäätä sitten kuvakkaan. Meille. Rappi. Ottakaa. Voi vittu, mä kohtuus kohta kemään enää nää sitten. Juu. Mennään nyt te vittu siis. Juostaa! Mennään läpi brutal. Kymmenen raamu. Kukaan sanatikin virkkene! Akin on ja vielä. Nyt. Me ei kaivottu sinne mobilinkkejä. Me ei no älä nyt! Kivaa, kun autatte, vika junnee. Mä heitin sen tonne, koska se oli siellä. Joko. Mitä? Miten sä tiedät? Me hävittiin tän. Mehän... Mä underpalat, siis länsikään homo. Underpalat? Tuli kukaan, minä... Älkää nyt turko kaikki tänne! No suojatkaa mua! Minä häivyn heippa nähdä joskus, ei enää ikinä mä häivyn. Pittiplantti, laittakaa pittiplantti. It's mine! Se menee. Superhyvä menee. Leivi, otetaan vittu. Mun venaa! Joo, me juoksin tuossa etelä. Juoksin, eiku, rappille. Pena! Ei oo aikaa. Ei! Miksi sä oot
Ota avi. Ota se. Droppa minul. Meikä laavi. Eikä halua kuolla. Kitsenis. Katotaan katoa. Totaalinen sieniretki. Ammu. Ota uspi, Ota uusi uspi. Ota tikki. Tehu. Tehu. No kun sä sitten voi... Tehu. Se tulee. Defu vaan. Mä vaan barkkuu. Superimetä. Vittu ihan ilmasi. Aku ilmaset. Mä arvasin, että tulee ole A. Aku ilmaset. Kun se ois laitettu noin häkit pois. No ei nyt kaikki pysyis haittain. Aku ei ota. No voi mitä saa. Mä huomioon tarvitsen korsilla tossa vielä. Siis arvaa mitä sillä kävi. No. Sä äänek ilmaisen tänne kohde. Jep. Se on hyvä. Nyt me voitetaan tähän. Miksi sit se voitetaan? Ei sit se kuole. Mistä se saa oikein tyyppi, joka ampui mua? One bit. Vipuun kyrpään! Ei, siellä on hyvä! Noniin, nyt loputkin roundit tälle. Joo, kommentoida. Sä onko tapas? Tulee junne. Riku! Ai, ei! Noniin, se on rappeli! Oli ihan paska. Meni. Throwing flashback. 2 tuntia, kiitos, moro. Kiitos ajastanne.